Jos ei niitä paikkoja olisi, niin sit voitaisiin olla vähän huolissamme. 2-1 tsekkijohdossa mennään. Piilman yrittää tulla sieltä, mutta vähän liikaa on tsekkejä vastassa. Sevic avaa vasemmalle, Lampolalle. Keskelle, vähän pomppii Klepis ja sitten osuu Klepisin mailla aika ilkeän näköisesti sinne suomalaispelaajaan. Ja näin peliä poikki. Aika ikävän näköinen tilanne, kohta saadaan se vielä uudestaan. Siellä on Tuomas Piilman suomalaisista jään pinnassa. Tässä nähdään uudestaan. Pää alhaalla, ei siinä oikeastaan mitään. Klepiksellä oli kädet alhaalla, että se oli ihan tämmöinen vahinkotilanne. Piilmanilla voi vähän hedelmäpeliä käydä silmissä tällä hetkellä kyllä. Näin käy Piilmanille kova pommi. Siellä taluttaa Suomen lääkäri Harri Hakkarainen ja Lennart Petrel taluttavat Piilmania tuonne Suomen vaihtoehtojen puolelle ja katsotaan lähteekö suoraan koppiin vai riittääkö Piilmanille, että vetää vähän henkeä tuossa penkin puolella, mutta ikävä tilanne tosiaan, vahinkotilanne. No, vahinkotilanne jo, ei mä usko, että Piilmania enää tänään nähdään kyllä. No, jalat oli sen verran spagetti, että kyllä tämä ilta on hänen osaltaan ohi. Toivottavasti ei ole vaan koko turnaus, että jos tuli aivotärähdys, niin se saattaa olla, että tulee vähän huilia tähän väliin. Kyllä. Kuvan ulkopuolelta kerrottakoon, että Jari Sailio tuossa, joka istuu tuolla Suomen penkin äärimmäisenä miehenä, niin nyt ottaa myöskin lämpöä. Eli ilmeisesti Sailio vedetään sitten vaan